Olen Marko Rautava, viljan ja sokerijuurikkaan viljelijä ja Tuomaalan maamiesseuran puheenjohtaja. Ollaan Kokemäellä Tuomaalan kylässä. Joo, olen Petri Suutari. Kasvinviljelytilaa pidän Kokemäellä Tuomaalan kylässä ja maamiesseuran hallituksen jäsen ja puimurin kuljettaja. Tuomaalan maamiesseuran historia alkaa sieltä sotien jälkeen. Tämä Tuomaalahan on siirtolaiskylä ja varmaan siinä sotien jälkeen on ollut niin kuin luontevaa aloittaa semmoista koneyhteistyötä, kun kaikesta on ollut tiukkuutta. Ja koneyhteistyö on siinä mielessä mielekästä, että kannattavuudet on mennyt huonommaksi ja näin koneyhteistyön avulla saadaan niin kuin hyviä, uusia, tehokkaita koneita käyttöön. No, suomalainen ruoantuotanto on tärkeä oman huoltovarmuuden kannalta ja sitten se on niin kuin mielekäs ammatti ainakin itselle. No, normaali puintipäivä. Jos on hyvät kelit, niin on semmoinen, että aamulla todennäköisesti kuivuri on yön aikana kuivannut erän valmiiksi ja aamulla erä vaihdetaan ja samalla siinä on aikaa huoltaa ja katsoa, että puimuri on kunnossa ja päivä selkenee ja viljakasvustot kuivuu, niin siinä puolen päivän aikoihin lähdetään puimaan sitten. Ja puidaan sinne iltaan ja ladataan kuivuri uudestaan ja kierto jatkuu seuraavan päivän samoin. Nämähän on niin kuin urakointikoneita, eli tilaukset tulee Markolle ja Marko jakaa sitten nämä työt meille kuskeille, että ketä lähtee mihin suuntaan ja millä koneella. Niin, tämä on uuden oppimista käytännössä tämä maanviljely koko ajan, että koneet kehittyy, lajikkeet kehittyy, viljelytavat muuttuu. Ja tässä näkee oman käden jälkeensä koko ajan, että kun se kasvi kasvaa ja sen tuloksen. Että se on niin kuin tässä kaikkein mielekkäintä tässä touhussa. Lailla, että keväällä kun kylvöt saadaan tehtyä ja sitten kun pellot alkaa orastumaan ja taimettumaan, niin se on aika hieno hetki siinä. Ja sitten kesällä seurataan, että miten se kasvu kehittyy. Ja tietysti syksyllä, jos on onnistunut sato, niin se on ihan kivaa. Niin, maamiesseurahan tekee yhteistyötä paikallisten viljelijöiden kanssa ja sitten taas viljelijät tekee yhteistyötä paikallisten elintarvikkeiden jalostajien, Finnamyylin, Sukroksen, hankkijan ja sitten paikallisten isojen näiden eläintilojen kanssa, mihin menee paljon varsinkin viljaa. Meillä on maamiesseuralla käytössä niin tuo monennäköistä kasvinviljelyssä käytettävää kalustoa, että on jyrät, niittokone, sokerijuurikkaan kylvökone, lannanlevitysvaunu, klapikone, lautasmuokkain ja sitten tietysti suurimpana nämä kaksi leikkuupuimuria. Maamiesseuralla on ollut 70-luvulta alkaen niin kahta puimuria käytössä. Alkuun oli eri merkkejä, mutta nyt sitten 80-luvun lopulla niin siitä eteenpäin on ollut Samboja. Ne ensin oli 680 ja sitten 90-luvun alkupuolella tuli 2045 mekaanisella vaihteistolla. 99 vaihdettiin 2045 hydroon ja sitten 2005 oli 2065, 2010, 2095. 2015 C8 ja nyt viime syksynä ja nyt aloitettiin tänä syksynä puimaan näillä C10. No, ohjaamo on tullut ainakin niin kuin ihan 2020-luvulle, että penkki on hyvä, hajokahva on hyvä, kosketusnäyttö on toiminut hienosti. Että kyllä se niin kuin aika lailla muuttunut on siitä vanhasta C-mallista. C8, kun tähän hypättiin, niin tämä uusi ohjaamo. Ja tällä, kun yhteistyössä ollaan, niin toi koneiden puhdistettavuus on niinku semmoinen ensiarvoisen tärkeä, varsinkin kun tässä ringissä, kun mitä puidaan, niin tuo on siemenviljelytiloja, niin kone täytyy saada aika helposti puhtaaksi. Puhdistettavuus on ylivoimaisesti paras, mitä itse on näitä tutustunut muihin merkkeihin ja tähän, että just tämän siemenviljelyn takia se on niinku yksi suurimpia syitä, minkä takia Sampo on tullut. Tietysti sitten, että se on kotimainen, varaosaat ja huolto on lähellä ja jos on tarvista, niin ne löytyy äkkiä. Että siinä on ehkä ne tärkeimmät syyt, minkä takia Sampoon on päädytty. Mua siihen saatos voi sanoa, että yhtään kokonaista puintipäivää ei ole jäänyt puimatta koneerikon takia. Monta kertaa, jos on jotain ollut joku remmikin poikki, niin varaosa on ennen vieressä ennen kuin vanha on irti. Että harvemmin sitä on jouduttunut huoltomies odottamaan sitä varaosaa. Syksyllä, kun tästä päätös tehtiin, että otetaan tarjoukset, niin meni kuin puolta tuntia, kun oli tarjous
sähköpostissa, että se tuli aika nopeasti. Ja sitten se oli hyvä, että me oltiin vähän niin kuin sillä mielellä, että ostetaan C8, mutta me saatiin viime syksynä koeajoa tämmöinen C10 ja sitten tavallaan päätös tämmöiseen siirtymisestä oli sen jälkeen helppo tehdä.